Voisitko Mikko lyhyesti kuvata, missä me ollaan ja mitä me tehdään? Me ollaan täällä Vaasa-Tallinkin vanhassa kaupungissa tällä hetkellä. Ja tuossa oikealla puolella muun muassa niin tosi vanha rakennus, Very Nice. Se on muuten Kirikuplats, missä mennään. Missä ollaan? Näköalapaikalla ollaan ja on tosi hyvät maisemat tässä. Kohta avautuu koko Tallinnan sydän meille tästä. Miten sä löysit tänne? Vaistu vei miehen tänne. Täällä on ehkä herkimpää ja romanttisempaa paikkaa. Mutta mikäs ihme se on tässä seurassa. Täältä näkyy aika paljon kattoja, tommosia oranssia. Ja Jos me katsoo tämmössä kiikailla. Mikko, missä ollaan? tässä on semmonen homma muuten menellä, että lähestytään toista näköalapaikkaa. Ei ole perinteisesti pidetty yhtä kauniina ja hienoa tämmöistä ensimmäistä, koska tässä avautuu vähän rumeimmat maisemat, mutta toi tammi on kyllä aika hieno tässä oikein. Voinko me tulkita tämän asian näin, että me ei enää osata niinku mihinkään muualle kuin näköalaa paikoilla, että me ollaan eksitty. Me kierretään jotakin fucking linnan muuria täällä. Kyllähän tänne on sanonut, että mä toivon, että mä oon tässä oluella tällä hetkellä, mutta ikävä kyllä, me ollaan tällä hetkellä edelleen näköalapaikalla. No niin, mutta täällä on ihan hyvät maisemat kuitenkin. Tissejä tässä nyt ei näy sillä mielinmäärin, mutta katot on vähän kivempi. Mikko, missä ollaan? Me kävellään nyt päinvastaiseen suuntaan kuin äsken, missä ollaan? Tämänhetkisen käsityksen mukaan me ollaan Virossa edelleen. Meillä on itse asiassa semmonen aikomus tällä hetkellä, että me mennään oluet takas ehkä tonne Beer Houseen. En ole ihan varma, mutta kuitenkin Mulla on erittäin vahva niin näkemys tästä aiheesta, että me ei enää osata sinne. Mitä sä lähtisit kommentoimaan tämän mun näkemystä? Mä näkisin, että toi sun näkemys on ihan totaalisen niin kuin harhaoppinen ja kerettiläinen suorastaan. Et ainakin itsellä on vahva visio, että tossa on toi sipulikatto kirkko, jos voit kuvata. Ja mehän kuvimme juurikin tuolta. Mikä nyt tässä tarkoittaisi, että mulle tää homma on ihan täysin hanskassa, ei mitään panikkaa. Mikko, missä ollaan? No, meillä on nyt semmonen tilanne, että toi katu vielä yhden vasemmalle tosta Beer Housesta. Elikkä sä sanoisit näin, että me jos äsken pitänyt tosta kuikata yksi alaspäin ja me ollaan nyt keskimäärin nyt joku linnun 100 metrin päässä Beer Housesta, niinkö? No sanoisin, että tommonen 200 metriä on semmonen korrektimpi arvio, mutta hyvin lähellä kuitenkin. Mutta suunnastahan ei oo tietoakaan, niinkö? On. Jos kuvat tuota porttia tuolla edessä, niin näyttää käynyt jälkeen oikealle. Ja sieltä sitten mä voin nyt haistaa hyvä ilmapiiri. Me näemme, että toteutuuko tämä juttu. No niin, nyt tullaan porttikongista. Mikko, missä ollaan? Tervetuloa tosiaan tänne Tallinnaan ja tässä meidän matka seuraava etappi on Beer House, joka on oikealla. Eikä tässä oikealla näette Beer House. Oikealla. Ei sielläkään. Vaan tässä täytyy hypätä tästä nimittäin nyt oikealla. Ja tästä oikealle. sitten aletaan olla aika lähellä. Ja kuten huomaat, Mikko, missä ollaan? Tuo kartta ei ole updateattu ihan äsken, mutta mennäänpä tuonne Raikeaplatsille ja haetaan sieltä suuntaan. Mikko, missä ollaan? No sitäpä juuri tässä sanoin, että nyt ollaan oikeassa paikassa. Ja kenen ohjeella tultiin? Mikko ohjeella, että tuossa äsken, niin kuin äskeistä porttia kuvattiin, niin tosiaan että oikealle. Ja oikeallehan me mentiin. Haettiin vaan vähän vauhtia tuosta Raikeaplatsin kautta, mutta koko ajan ilmansuunta pysyi samana.
Mikko, missä ollaan? Ollaan perissä. Mikko, missä ollaan? Me ollaan Bar Mirtakes. Täällä on joku nonstop tosi kova meininki. Saanko siellä kuvata? Kyllä uskon. Pakkohan siellä saa. Lähdetäänkö katsomaan? Lähdetäänkö? Mikko, missä ollaan? Meillä on semmonen tilanne, että meillä on semmonen noin kilometrin matka vasempata. Nyt mentiin oikeeseen, mikä oli ihan oikea paikka oikein suuntaan mennä. Mutta tällä kertaa meidän täytyy mennä vasempaan. Tämä mennään. Mikko, missä ollaan? No meillä on tässä nyt sellainen arvottunut paikka tällä hetkellä menee. Mutta tere tulemassa tälle. Autosi on jo tää. Mutta itse asiassa mä luulen, että meillä on tiettyinen semmoinen juttu, että me voidaan mennä ihan kumpaa teitä vaan. Tää on vähän niinku Rooma, että kaikki tietteet perin. Tarkoittaako tämä taas sitä, että me ei enää niinku päästä niinku hotellille tänä yönä? Mikko, missä ollaan? Ei perhana laatikoida. Tällaisessa. Laatako tämän puolella? Kartalla edelleen vahvasti. Mikko, missä mennään? En mä nyt kyllä rupea siihen mitään selittää. No, miten mahto mennä? Kohta takana. Tässä kaikki. Mitä muuta on?